Ennen irtohypyttämistä on tärkeää verkata hevonen esimerkiksi juoksuttamalla. Miksu. Tavia. Tämä on käyntiä. Sitten seuraavaksi näemme ravin. Sit siitä kun tää ei lähde raviin. Jos hevonen ei lähde raviin, maiskuta ja heiluta piiskaa. Ole hiljaa, Piski. Maiskuta ja anna piiskaa. Näin saat hevosen raviin. Kun haluat hevosen laukkaan, maiskuta vielä kovempaa ja hakkaa piiskalla maata. Laukkaa. Miksi laukkaa? Maiskuta kovaa. Ja istu. Hiljaa. Näin saat hevosen laukkaan. toi on peeniksi. Näin saat hevosen sislaukkaan. Tämä oli oikeaoppinen tapa. Tosi. Se piiska jäi, ups. Vili, hopata. Vili on hiljaa. Mäkin voisin olla hiljaa. Paljon kuvia tosta. Hiljaa! Raipan pitää olla takana. Kun juokset.